Se on siinä, me ei tule mitään kestämään. Ei tarvi enää kysyä seuraavaa kysymystä. Mitä niinku alkaa olla vähän silleen ohjeet, niinku hyvät ohjeet rupeaa olla aika niinku arvokkaita tässä vaiheessa. No ei näe paljon pituusarvoa. 079, 1. Tämä on lyhyempi. Arvio on 09. 088. Tää on 5 tai 1.2. Tääkin on alle 1. Miten tää voi olla vähemmän kuin tuo toinen? Ok. Noin. Siitä otetaan referenssissa esimerkiksi tämä hyväksi todettu 3 kertaa tuleen syttynyt johto. Mikä on siis ainoa toimivaksi todettu. Oletko niin päin? Niin tässä on vaan 2 tai 0,2. Tässä on tosi vähän. Tää on joku spesiaali, joku Super Turbo Special America. Johonkin 7 litrasen 100-heppäisen laitteeseen. Niin siinä on ihan täysin vastuksettomia. Kokeillaan näin. Kytetään pätskääksi. Tää on kiva leikkiä tämmöisten esihistoriallisten moottoreiden kanssa, kun näissä on näitä johtoja. Nämä on tietysti aina sijoitettu tolleen moottoritilan kylmimpään paikkaan, eli suoraan ahtimen viereen. Mut näillä tää todistetusti toimii, näillä oransseilla. Mä oon saanut vähän säätöapua tästä paikalliselta virivelholta. Mut ongelma on ollut se, että tää on heti kun on ollut vetoja, niin alkanut rykimään. Ja joskus aikanaan kun tätä autoa harrastettiin, niin tässä oli paljon sytkän kanssa ongelmia ja siis se paikallistettiin näihin johtoihin. Ja meillä on ollut kaikennäköisiä eri versioita ja toista on toiminut paremmin ja toista huonommin. Ja nää nyt on ollut ne, mitkä on toiminut hyvin, mutta ongelma on se, että nämä tämmöiset silikonitutilliset, niin tää on vähän niinku, näillä on taipumus, että näitä kun käyttää muutaman vedon, niin joutuu tyhjentämään jauhesammuttimen tänne autoon. Oikeastaan niinku tää tarkoitus olisi saada tämmöisellä keräämipäällä tää lämpötila kesto vähän paremmaksi. Tässä on tämmönen sukka päällä, mikä tääkin on ottanut joskus vähän lämpöä. Niin kuin näkyy, niin tää on ihan koppura koko laite, mutta kokeillaan näillä ja tehdään testikierros. Nuketti haisee, mutta juu, noniin, laita päälle. Kamera päälle. Niin, se tulee tuolta, toi downpipe on tommonen. Kerro vieläkin sieltä samasta paikkaa. Jostain sitten tulee ihan samperista. Vuotaa aika paljon. Mikähän ratkaisuksi? Joku, tiedätkö, plankku jostain. Joku keppi. Kivi. Aina pitäisi olla jokinlainen herrasmiehen työkalupakki mukana. Mutta ei oo, koska en oo herrasmies. Löytyisiköhän tuolta? Pitäisikö käydä ylös? Ei mahu. Tuon kun se olisi takas vaan väännetty, niin avot. Kato, tää liikkuu aika paljon, mutta ei se paikalle. No meneekö? Tuotaan vieläkin hullu. Paljon sä otat tästä tämmöisestä päivystysvuorosta? Otat vielä. Ei vuoro. Kiitos. No nyt hävettää.
on kiva. Hei, sori, että mä soitan näin myöhään. Tää on vähän ongelmallinen homma. Siis niinku ihan oikeesti. Mä laitan kato viestiä. Mä sanoin, että tää on käynyt ehkä 10 tuntia ja olisiko sitäkään. No sit se oli millä öljy sä ajat. Jollain markettiöljyllä. Lähden sisään. Joo, se on paha virhe. Se ei. Sen takia se meni pilalle. Mä sanoin, joo, tää on pelkästään pakopuolen kupea sivupuolelle mitään. Sama juttu oli viimeksi. Sitten oli vaan nuo välykset tarkastukseen ja uudet kupit. Ja en tämmösiä kuppia saa mistään. Mitä niinku alkaa olla vähän silleen, tiedätkö, ohjeet, sitä niinku hyvät ohjeet rupeaa olla aika niinku arvokkaita tässä vaiheessa. Sen kesän jälkeen niin laitetaan toi museo toi Matti ja mä teen ton vitosen. Ja oikeesti. Tää on vaan niinku se puoli juttua koko vehkeessä. Meinas sitä, ettei lätsä irti. Elva huittaako? Mä avasin sen venakopan sit. Katoin, että kaikki on kunnossa, ok, en nokase mitään, kupese mitään, ennen kuin otti nokaveke. Imukupit on kaikki fine, tietysti, niissä ei ole mitään. Se oli aika monen öljypylvys, niin sitä ei mennyt eikä huomaa edes. Sitten mä rupesin niinku pyyhkeistä, mä katsoin, että ei tässä yhdessä on niinku monttu sitten. Pakopuolen kupit on niinku, niissä on ihan selvää, että se ennenaikaista kulumista. Mä en osaa tosiaan arvioida, että onko sillä mitään väliä, että onko ne kupit kulunut vai ei. Onko se käytännössä semmonen laite, mikä vaan niinku granaattilma sokkaa, että sit se on vaan jossain vaiheessa niinku slyt. Tässä juttu on se, että jos jostain niinku nyt ei mene enää ok, niin vaihan siihen moottoriin. Ei mitään, en mä jaksa enää. Evo Kansi, niin se tuottaa taas jälleen kerran niinku sarjassamme miljoonas kertaa pikkasen ongelmia. Aika sama juttu, mitä oli silloin viimeksi. Joku seetit painuu kanteen tai jotain vastaavaa, mutta sieltä niinku noka ja painikupin välistä häviää välystä. Kun ei silloin ajettu paljon mitään, niin ongelma on se, että se tulee syömään itsensä aika nopeasti puhki. Yleensä ton kannen kanssa, niin ihan sama mitä siinä on, niin se pitää repiä sieltä moottorin tai lopun moottorin päältä. Tässä niinku alkaa silleen niinku kypsyysmittari olee niinku kierähtynyt jo pari kertaa ympäri ton kanssa. Ton pitäisi olla robusti kansi, mutta en mä tiedä. 02 menee. Piste 2. Imu myös 02. Enää kyllähän tämmönen pistää vi***aa. Ykköses selvästi korkein kohoma. Vanha sahas. Mulla on tämmönen megakakkakikkare auto, tällainen Volvon moottorilla oleva turboahdettu. Tässä on tämmönen Evo Kansi. Mä en tiedä, tunnetko sitä moottorityyppiä? Kyllä, 25 vuotta alalla. Kent Carlsonin Evo-moottorit on tiedossa. Puhutaan siis samalla 42 vai 44 vai 40 millinen painikuppi. pakopuoli 42. Niin paininkupeissa on semmoista tähdenmuotoista niinku kulmaa. Eikä sulla ole teräsnokkaa. On. No, se on siinä. Ei tuu mitään kestämään enää. Ei tarvi enää kysyä seuraavaa kysymystä. Hyvästellään ne painikupit pian. Siis mä en ole ihan varma, että kumpaa. No sen näkee nokasta aika nopeasti, että jos siinä on niinku nokkien välissä sorvattua jälkeen, niin se on pilletti valu. Nokka on röpelöinen. Joo, mä sanoisin, että toi on valo. Joo. Sitten siellä on seetipaineiden kanssa ongelmia.
tai voiteluongelmia. Tai... Kolmas asia on se, että nokkaprofiili, jos se on joku raju nokka, niin se juman kautta syö, jos se on joku nopearamppinen nokka, niin se vaan vie paininkuppeja. Tämä on semmoinen ikuinen taistelu kilpanokkien kanssa. Tää on vähän niinku mulle kinkkinen tilanne, koska mulla on niinku säätö silleen, että niinku venttiili hiomalla. Et mulla ei ole läskäppejä eikä mitään muuta, millä pystyisi säätämään välystä. No se painuu aina enemmän tai vähemmän, se riippuu täysin kanne. Se on suurin piirtein 10 painunut tai 5 satkuu, niin onko se niinku tavallaan vielä normaali vai ei, en mä tiedä. No se on niinku veteen piirretty viivasen ihan kiinni kannesta. Joo. Onko se vaihdettu nyt seetit? On. No nehän painuu aina, jos on vaihdetut seetit, niin Juu. he hakee paikkaa, niin se 10 menee varmaan ihan normaalisti. Juu. Onks mun riski, että ne on jos mä jatkan tollasena? En mä voi antaa täältä mitään lausuntoa eikä takeita, enkä lähde arvuuttelemaan. Ei kukaan voi rahoittaa sun mieltä. Se on ainut fakta, että tiedät kokeilemalla ja seuraamalla. Mä lähtin sellainen mieleen ihan niin kuin nojelee ja katsoisin venttiilikopan alle jonkin ajan päästä. Niin. Tapahtuuko niin kuin jotakin dramaattista. Niin. Dramaattista, koska ei siinä oikeastaan niin kuin mitään voi tehdä sitten muuta kuin repiä auki. Mutta jos en tosi vähän vasta ajanut, niin mä rupesin repimään kantta irti. En mäkään. Sen takia mä vähän niinku... Paininkuppia vaihtoa ja muuta. Että... Kiitos kovasti. Tässä on liikaa. Pistä koppa kiinni ja ajele hyvät näyttö seuraa tilannetta. En mä ainakaan tekisi muuta tiedäkö. Mä en nyt tietenkään täältä näe. Jos siellä on niin jotain huolestuttavan näköistä se pinta, mutta se on vaan silmämääräisesti määriteltävä. Että... Jos olisi mahdollista, niin soisin sinulle Nobelin palkinnon, mutta se nyt ei ole mahdollista. Ei tarvitse, mä rauhoittelen joka päivä jotakin ihmistä. Siinä oli erittäin mukava mies. Pitäisikö mulle jonkunlainen kaksisuuntainen mielenhäiriö, mutta annetaan lisää hanaa. ei tätä vielä romukoppaa. Se on semmonen tähdenmuotoinen se kulma. Joo. Kai se niitä hiiltuilla niin sanotusti. Kyllä. Vaihdetaan öljyt ja tehdään parit modit ja sitten tää on niinku 5 vaille tästä tuhoa varmaan, mutta full boostia mä olin sanomassa. Ei nyt ruveta jarruttaa ihan sama. No niin! Öljyvaihto! Niin, että öljyvaihto sanoin. Sen verran kovaa meteliä pitää tää meidän just huolettu kompura. Gurn! Fishjobin hovivirittäjä. Volvo Ragberi. Tervetuloa. No niin, kato mitä täällä tapahtuu. Mitäs täällä tapahtuu? Täällä tapahtuu... Täällä laskettiin vedet ja öljyt Joo, täällä oli kuukautiset. ulos koneesta. Sponsoroimaton, mainostamaton ja... Siis tää sensuroidaan tää tästä ja tämä. Niin öljysessio jälleen kerran. Eli ainoa jonka nimen mä voin mainita, onneksi on tää OEM-tuottaja. Koska sen suodattimia käytetään erittäin erinomaisen suorituskykynsä ansiosta. Mulla on tapana täyttää nää kyllä ihan full pull. Vaikka nyt pystyy esipaineistaan, niin se on ihan hyväkstä, että on suodatin pati täys öljyä valmiiksi.